kuule. Mitä per miehiä kato. Ja äiti takertui isään, kun olisi himoa lisännyt nautintoja päinvastoin. Ennen kuin edes naarmuuntuivat kenkänsä, jossa hyvästeli itkien isäni ruumiin, naisetäni, isäni veljen. Aikomukseni matkustaa takaisin Wittenbergiin opiskelemaan on täysin vastoin tahtoamme. Mä tykkään Hamletista ja tää vaikuttaa oikein mielenkiintoiselta. Mä odotan voimakasta näyttelijän työtä. Hamlettia ja hänen suosionosoituksiaan pitäkää oikkuna ja tunteen merkkinä. Ne ovat hetken huvi, ei muuta. Eivätkö enempää? Käärme, joka tappoi isäsi hänen kruunuaan kantaa. Siis setäni, kuningas Claudius. Mä en ole mikään Hamletin asiantuntija. Mä olen nauttinut joka ikisestä hetkestä. Että erittäin hienoa työtä Karilta, Heiskosen Karilta ja Esko Salmista, Asko Sarkolaa, Eero Ahoa ynnä muuta ensemblea. Erittäin hienoa katsoa ja seurata. Kari on tehnyt jotenkin hienoa työtä myöskin siinä, että ottaa sitten rohkeita askelia kohti vähän sellaista niin kuin kummallisempaa lähestymiskulmaa. Sitten yhtäkkiä ensinhän se vähän ihmetyttää, mutta sitten siihen niin kuin istahtaa silleen, että sen hyväksyy. Ja sitten siihen tulee ehkä vähän toisenlaisia sävyjä. Olette varmasti kuulleet, kuinka Hamlet on muuttunut. Kuningas on kutsunut teidät. Missä tarkoituksessa? Kertokaa te, onko teidät kutsuttu vai ei? Mitä haluaisit, että sanomme? Mitä tahansa, kunhan ei totta. Entä jos ei tiedä Hamletista yhtään mitään, niin miten viihtyy tällainen katsoja täällä Kari Heiskasen Hamletissa? No mä voisin kuvitella, että ihan hyvin viihtyy ja ikään kuin näkee sen tarinan niin kuin tällaisena, moderniin aikaan sijoitettuna kuitenkin. Hyvin positiivisesti yllättynyt kaikesta tästä, koska on kuullut just tämän, että esitys on siirretty nykyaikaan ja mietin, että miten se on onnistunut, mutta musta toimii tosi hyvin. Näytelmä on Ansa, joka hirttää kuninkaan oman tunnon. Siis Eero Hamlettina on ihan siis käsittämätön. Se on, tekee tosi hienon työn kyllä. Vahva on katsomaan tuo tulkinta ja kaikki. Kyllä, kyllä on niin kuin todella huippu A-luokan tavaraa kyllä. Ihan loistava, ihan mahtava. Heiskosen kädenjälki kyllä näkyy, mutta ihan järjettömän hienosti, niin kuin hyvällä tavalla. Ihan mahtavaa. Kauhean niin kuin vapautuneesti näyttelee kaikki. Semmoinen niin kuin rento fiilis siinä, että tämä on kauhean hieno ilta. Kuningas pysyy sanassa, minä voita hänen eduksi, jos kykene. Yläfemmatto, hei vaan. Ja sulkeudu teidän suosion. Eikö ihan, sulkeutukaa ihan vittu omaa suosion. No näyttelijän työ ihastutti. Niin kuin tavallaan osasin odottaakin. Ja Eero Aho oli kyllä todella hyvä. Hän raivoa kuin kuumen veressäni! Paranna minut, Englantiin!